Dame Melia, con. Tulemaan parempia kolme leffa. The Wicker Man. Katsokas ihan sitä kieltä. Look at that. Oh my god, it's so good. Ja takakaan se vielä siitä. Ja sieltä tipahtaa. Ja Slim heittää vittuun, koska se on perseestä. Let's go, oh my god, it's so vintage classics. Oh yeah, Studio Analin. Avataan se paskaa, sieltä löytyy kata monta levyä. Siinä on Blu-ray ja kummakin, siinä hienosti. Ja sitten hienoimpana siinä on vittu soundtrack, koska tässä on paras soundtrack ikinä. Sitten löytyy jostain vielä toi sana myös, ja voi soittaa nämä biisit, mitä tässä löytyy tässä hienossa elokuvassa on. Paras Christopher Lee leffa, oh yeah.